Rapin pariin tuli varmaan ajauduttua joskus 2000-luvun alussa. Olisiko se ollut ihan vuosi 2000, kun ekan kerran kuuli räppiä. Kaveri soitti mulle sitä Wu-Tangin klassikkolevyä 36 Chambers of Shaolin. Ja se oli varmaan ensimmäinen niin kuin räppilevy, mikä iski tosi lujaa. Sen jälkeen tietty löytyi kaikki nämä Dr. Dre, Eminemit ja Snoop Doggit, mitkä oli ensimmäisenä. Ne tunnetuimmat, mitä löysi, ja niiden kautta avautui sitten paljon niin kuin muuta räppiä eri alueilta, B-areaa, etelästä ja länsirannikolta ja itärannikolta. Et aika samoihin aikoihin, kun mä aloin kuuntelemaan räppiä tosi paljon 2000-luvun alussa, niin silloin heti aloin myös itse tekemään, että halusi tietty kokeilla. Se oli jotenkin sellaista musaa, että se niin kuin ikään kuin pakotti myös itsekin kokeilemaan räppäämistä. Ja mulla meni varmaan joku 4-5 vuotta, kun mä räppäsin englanniksi, ennen kuin mä älysin kokeilla sitten, että miten se irtoisi suomeksi. Se oli tosi, niin kuin, tosi vaikeeta, mutta heti kun siirtyi suomen kielellä räppäämiseen, niin tajusi, että ehkä pystyy niin kuin enemmän käsittelemään niitä asioita, mitä oikeasti haluaisi käsitellä, ja pystyy kertomaan itsestään enemmän. Kun englanniksi räppäsi, niin periaatteessa voit puhua ihan mitä tahansa, ja sitten jengi vaan silleen, aah, tää kuulostaa ihan hyvältä. Koska ei sille jengi ehkä keskity kuuntelemaan niin paljon sanoja. Mut sit kun räppäät äidinkielellä, niin sit sä oot periaatteessa alasti siinä biisissä, että porukka kuulee joka sana, ja sit heti huomaa, jos se niinku karkaa se aihe jotenkin. Niin omalla tavallaan sit kun vaihtui suomen kieleen, ja sit oppi sen jotenkin rytmittämään, ja sai sen kuulostaa jotenkin luontevalta, niin siinä sitten samalla rupesi kehittymään se niin kuin biisien aiheet, että mistä räppää. Että aluksi mä tein tosi paljon sellaista niin kuin iskulinjaa, uho-räppiä. Silloin tuli kuunneltu jotain Jedi Mind Tricksiäkin. Mutta sitten ajan myötä rupesi ehkä kertomaan enemmän itsestään juttuja ja aika semmoisia joitain diippejäkin juttuja, että mä oon oikeastaan artistina ehkä ollut aina semmonen, että mä oon kertonut itsestäni, että mä en oo piiloutunut niinkään semmoiseen kuin roolihahmon taakse, vaan että se on ollut aina itselle semmoinen niin kuin semmoista itsetutkiskelua ja vähän niin kuin päiväkirjan pitämistä toi biisin kirjoittelu. Että se mun hahmoni, se on aika paljon myös mua silleen omaa itseäkin. Ehkä just värityskirjan kanssa tietty pikkasen joitain juttuja, mutta sen lisäksi, että meikä tekee räppibiisään ja aika paljon tullut tuotettua viime aikoina, että tehty biittejä pitkälti niin kuin muille ja omaksi iloksi, mutta ei niinkään omiin biiseihin, että mä oon räpännyt lähemmäs 15 vuotta, mutta biittejä mä oon tehnyt sitten 7 vuotta, että se alkoi vähän myöhemmin ja sitten kun aloitti tekemään biittejä, niin se oli heti itselle sellainen toinen juttu, että hei, tää on siistiä kanssa, mutta jotenkin mun on hyvin vaikeeta ollut aina räpätä omiin biitteihin, mä en tiedä mikä siinä on. Et sit kun istuu 5 tuntia, 6 tuntia putkeen jonkun biitin äärellä, niin sen jälkeen on aina vaikeeta saada inspistä enää niin kirjoittaa siihen biisiin. Kuitenkin ollut aina se pohja, että muut tekee mulle biittejä, niin mä oon jotenkin tottunut, että mä kuulen just jonkun freshin biitin joltain friendiltä tai muulta tuottajalta, ja sit siihen saa inspikset kirjoittaa biisin. Kaikkien biisien, mitä niinku itse tekee, niin haluaa, että ne on sellaisia, että niiden takana voi seisoa. Että se on omalla tavallaan siistiä kelata, että jos välillä ahdistaa ja masentaa se, että ei ole rahaa. Ja se on, mitä se on siellä pienillä levyyhtiöillä oleminen. Niin omalla tavallaan sit voi lohduttaa itsensä sillä, että joskus 30 vuoden päästä kelaa, että vitsi. Että kaikki nämä biisit, mitä mä oon tehnyt, vaikka mä en ajattele näistä asioista enää samalla tavalla, niin mä oon silloin ollut sitä mieltä ja mä voin edelleenkin seisoa sen takana, mitä mä oon tehnyt. Et ikään kuin on jättänyt niin sanotun sellaisen niin kuin musiikillisen perinnön maailmalle ja semmoisen perinnön, minkä takana voi seisoa täysin. Niin se on ehkä siisteintä siinä, kun tekee sellaista musaa, mitä haluaa. Tälleen.